Heissuli veissuli kuomaseni. Saitko sinäkin kesäläksyä, kun näytät noin surulliselta? No jos mietitään nyt tarkkaan, niin onhan se väärys antaa kesäläksyä, koska kärsimme kuitenkin tuon pakollisen ja paskan nuorisovankilan valenimeltään koulu aiheuttamista mielenterveysongelmista jo valmiiksi. Pääsimme 2 kuukaudeksi sieltä vittuun, mutta sitten joku typerä homppeli keksi antaa meille kesäläksyjä. Mutta hei, kaikki hallituksen wannabe-kansanedustajat, tekä kelatkaa sitä, että nämä mielisairaat lapset pääsevät vihdoin kesälomalle, mutta sitten annatte average veronmaksajienne vain käskyttää näitä upeita veronmaksajienne alkuja antamalla kesäläksyä. Kelatkaa nyt oikeasti hallitus, millainen bisnesidea olisi saada kaikki maksamaan veroja, mutta tällä menolla se ei onnistu. Vihdoin kun luulimme saavamme parantua kaikista pick-me-girleistä, roadmaneista ja parisuhdedraamoista, saamme vittu läksyä! Eikä meitä saa töihinkään aikuisiällä, jos nyt vain istumme 7 tuntia surkeassa ryhdissä ja kirjoitamme niin, että meidän kädet menevät mustelmille. Enkä muutenkaan usko, että hyödymme loppuviimeksi vittuakaan siitä, että tiedämme mikä on plusquamperfekti, tai siitä, että otamme jostain 30 kasvista kuvan ja laitamme sen PowerPoint-esitykseen. Ei muuta kuin see you losers sitten taas elokuussa.